Moi, ja tää on tää tutoriaalivideo, ja tässä me opetetaan mihin tehdä sleisseille kaviokoukku, ja sitten me opetetaan miten tehdä sleisseille sellainen harja. Tässä pitää olla aika varovainen, mutta siis eka tarvitaan hammasharja ja sakset. Ja sitten leikataan niillä saksilla nää pää pois. Ja tässä on tällainen sleisharja siis. Mutta tätä voi tasoittaa, siis niin kuin tätä kohtaa. Ja sit voi tietysti tätä harjan päitäkin. Ja tässä on tämmönen valmis sleisharja. Ensin tarvitset klemmarin. Sit sä tarvit vääntöpihdit. Ja sit sä tarvit sakset. Ja sit otetaan tää klemmari ja väännetään se näin, että se näyttää tältä. Sitten väännetään se näin, että se näyttää tältä. Ja saksilla leikataan tästä tää osa tän vierestä näin. Ja siis sitten tämä väännetään tolleen, että tästä tulee niin kuin tän näköinen. Ja sitten väännetään näitä yhteen. Pitäisi nyt tässä vaiheessa näyttää tältä. Ja sitten kun tää on tällainen, niin kieritetään tässä saksien välissä ja voi vähän painaa. Ja sitten revitään tuosta toi väri pois. Tässä on valmis kaviokoukku ja näitä varmaan tulee näkymään meidän videoissa. Ja sitten mahtuu myös joidenkin tyyppien käsiin tää kaviokoukku. Kiitos kun katsoit videon. Ja muista tilata ja liiketä.